Tommi, se oli hyvä voitto pelikanssista. Oliko tämä enemmän vähän semmoinen niin kuin henkinen testi nyt tiukan ottelun ruuhkan keskellä? No joo, että oli aika tahmea alku sillä, että ei saatu semmoista toivottavaa starttia, että yritettiin saada hyvä startti, mutta oli vähän tahmea. Että onneksi klaarattiin, että hyvä homma. Hyvin loitte paikkoja kuitenkin koko matsin ajan, ei vissi ruvennut hirveästi turhauttaa se tilanne kuitenkaan missään vaiheessa. No ei vai pahemmin, että oltaisiin tietenkin voitu tehdä maali aikaisemmin ja sitten ratkaista ottelu aikaisemmin, mutta hyvä se meni näinkin. Että. Sä oot noussut nyt kokoonpanoa tässä viime aikoina ja se vastuu todennäköisesti jatkuu myös loppukauden, jos otteet niin edellyttää. Miltä se on itsestä tuntunut nyt tämä putki tässä tammikuussa? Niin, no ihan kiva tietenkin päästä pelaamaan, että kisojen jälkeen kun päästään tänne takaisin, niin on ollut hyvä drive ja itse luottamus saanut siellä lisää. Että totta kai se on hieno homma, että totta kai tietää tietenkin pelata hyvin, että sit saa jatkaa. Että ihan tyytyväinen ollut toistaiseksi. Tuossa kun sun peli on nyt kattonut nämä viime pelit, niin tuntuu, että koko ajan se itseluottamus ilta illalta nousee. Onko oma fiilis sama? No joo, että tietenkin tässä tulee vaihtelevia iltoja tulee kanssa, mutta kyllä nyt on niinku pystynyt pelaamaan hyvällä itseluottamuksella, saanut onnistumisia ja sitä kautta sitten taas lisää itseluottamusta. Että ihan tyytyväinen. Millainen ilta se oli omalta kohdalta tänään? Tänään oli kyllä vähän tahmeempi ilta, pakko sanoa, että mutta ihan hyvä, että voitettiin sen, että pääsi. Lauantain aika hieno pelitulos. Millaisia ajatuksia nyt? Tietysti hyvä lähteä kahden voiton jälkeen tällä viikolla kohti sitä spektaakkelia. On ehdottomasti. Huomenna mennään vähän sinne höntsäilemään ja katsomaan vähän, että millaista siellä on. Ja sitten, vaikea sanoa, mitä odottaa lauantaita. Todennäköisesti tosi hieno matsi tulossa. Että innolla odottaa. Kuinka pitkään itse on miettinyt sitä, että vitsi, kun olisi kokoonpanossa siinä pelissä? Kyllähän sitä koko kauden on lähes miettinyt, että pelaakohan silloin vai ei. Mutta no, nyt näkee, että pääseekö pelaa vai ei. Mä veikkaan, että näyttää aika hyvältä, mikä on oma kutina. Paha sanoa. Antaa järkä päättää. Okay. Kiitos, Tommi. Jep, kiitos.